Tervetuloa uuden videon pariin. Syyskuun 22. päivä, sunnuntai. Perjantaina oli vielä 20. Lämmintä, jengi painoi shortsit, teepaita päällä tuolla mestoilla ja aamulla kun heräsi oli 4 astetta. Pikkainen kelinmuutos. Päivä pohjoistuulta ja syksy tuli yhdessä päivässä. No, on reilusti vaatetta päälle, niin ei palella. Ikinä en ole äänkänyt näin monta vaatekerrosta tänne alle kuin nyt äänkäsi. Varmasti tarkenee, ei viitti tässä iässä enää palella. Tänään olisi tarkoitus kuhan vaan kalastella. Kalastellaan kaikkea mitä löydetään. Ja tavoitteena olisi 1 kuha ja 5 ahventa tai 2 kuhaa tai 10 ahventa. Että saisi 1-2 kertaa syötyä, niin se riittäisi. Koska viikon päästä on sitten viimeinen kesäloman viikko ja sitten se on pyhitetty kalastukselle, niin otetaan sitten vasta sieltä seuraavat ruuat. Pysy mukana. Toivottavasti saadaan jotain kamerallakin. Tästä se päivä alkaa. Pari tuntia on mennyt, etsinyt kalaa, ei oikein ihan yksittäisiä siellä täällä. Nyt tuli tämmöiseen tai mikä tää on tämmönen vähän niinku sisälahti olevinaan. Muutaman ahvenen saanut jo ja tästä mä yritän saada itselleni ruokakalat. Laitoin tommosen superpanjon ruskeaselkäisen, niin siihen on ottanut. Ei ota kyllä hirveän hyvin, mutta ottaa kumminkin. Katsotaan. Oletettu kalapaikka. Kalahan ei ollut mitään isoa tässä, mutta melkein joka heitolla tullut joku tapahtuma. Vedenlämpötila on 18 ja ollaan tässä yllättävän matalas 4 metrissä. Mukava kalastaa vähän matalemmasta, kun ei aina tuosta 10 metristä. On aika tarkka tuosta paikasta. Pitää heittää niinku just tommoseen tiettyyn kohtaan. Parvi on tosi tiivis nippu visseen, kun se on... No nyt jää. No, tää on jo jonkun kokoinen. Pieniähän nää on, mutta on tosi tarkka tosta kohdasta. Tosi tarkka tosta kohdasta, mihinkä pitää heittää. Tää pääsee sumppuun. Katsotaan sitten syödäänkö se vaiko eikö se syödä. Kato, se on jännä, kun se on... Pitää osua noin tarkasti tommoselle alueelle, että se ampuu kiinni. Minkä lähde seuraa ylös. Yleensä ahvenet, se parvi hajoaa, ne lähtee seuraamaan, mutta nyt jää. Ei se ei hirveästi ole levinnyt. Tossa on tietty kohta. Tietty kohta, mikä se pitää heittää. Nää on hyvää perusruokakalaa. 25 ja 30 väliin. Heti kävi tärppi. Kunhan se vaan osuu tuohon tiettyyn kohtaan, niin... No tää on pie. Se ei kaikki maailman ahvenet voi olla isoja. Tää välillä onkin pienempiäkin. Tää me lasketaan takaisin ja siemenperunnaksi. Tai sitten tullaan pilkille tänne. Ja otetaan se pilkillä, sit maistuu talvella tosi hyvälle.
eka heitto superbanjolla ja heti on kiinni. On se superbanjo kova sana. En tiedä onko hyvin kiinni, kun mä joudun vähän kela-hommilla tekemään ton vastavedon, kun se oli saman tien kiinni. Tommonen fisu ja superbanjo. Tähän veteen, no tää on 8 nuppi, voisi olla vaikka 5 nuppi, mutta niin toimii. Ai. Nyt jää. No. On se kyllä mukavaa. Mukavaa kalastaa. Kokokin vähän ehkä kasvaa. Nyt vois sanoa, että kaloja tulee kuin palmun alta. Huhuu. Nyt oli hyvä heitto. Nyt tulee kala. On valmis. Mä sanoin. Olitko valmis? Minä olin. Nyt on kyllä mukavaa kalastusta. Pieni. Ei se mitään. Kalastussa palmujen alla. Sehän tykkäs hyppiä siellä. Antaa se hyppiä. Ylihuomenna mä syön sen. Nyt se jää. Ei ole mikään järin iso, mutta ei haittaa. Tää päivä on lepposta kalastelua ja ei tarvitse tulla jättejä. Superbanjo vaihon tommoseen keltaruskeeseen. Tommonen. Nyt vielä menee vielä ruokakalana. Tuolla mulisee jossain. Varmaan hauki jahtaa. Hauki jahtaa noita pikkukaloja, mutta pakko sitä pari heittoa heittää, että jos siellä onkin ahven mikä jahtaa. Jos siellä on ahven jahtaamassa. Superbanjolla loppu kuin seinää toi syönti. Se vähän niinku alkoi närppiä ja sitten tuli joka heitolla. Sitten se pysähtyi kuin seinää. Tässä on pari tuntia ajellut pitkin poikin ja ihan yksittäisiä kaloisia täältä. Nyt tulin tämmöiseen, lahtelaiset tietää Kankolankareksi, tämmönen rautakankaren on edesoloa tämmönen veden alle niemen nokka, niin tässä näytti luotain. Pikku nippu jotain ahvenia, pitää kokeilla. Aika huono on ollut syönti, mutta ei auta kuin kairaa. Ui. No, ota kunnolla, nyt se otti. Hyvä. Me rupes leikkimään. Ihan nätti raitapaita. Tästä me saadaan ruokakala. Katsotaan mitä siellä on suussa. Rootle Fishingin tommonen läpikuultava, en muista värikoodia. Tollanen. No sieltä nasahti. No, saman kokoinen. Olisiko vähän isompi? Katsotaan ketä sieltä tulee. On. Rupee olemaan päivän isoin. Tää ei mikään järin iso on, mutta kala kumminkin. Ja Rootless Fishingia. No.
Tärppi oli kyllä huono, mutta en tiedä tuleeko ylös asti. Olisiko tää pian kuha? Ei, kyllä se ahvenelta tuntuu. Onks tää olevinaan niinku vähän paremman kokoinen ahven? No perkele. Sais vielä. Nyt on päivän isoin. Nyt on päivän isoin. Nyt on päivän isoin. Katsotaan vähän lähemmin. Tommonen. Jöllikän köllikkä. Nyt rupee Rootless Shadi toimimaan. 3 heittoa, 3 kalaa. Sumppuu siksi aikaa, että saadaan vielä pari ruokakalaa. Noniin, nyt on taas joku vähän parempi. Ui. On. Vitsi kun tää haavikaan ei oikein kunnolla. Tästä toi haavi kunnolla. Noniin. Noniin. Taas vähän parempi ja konepellistä läpi. Happo Minnoa. Terveisiä Happosen Juhalle. Hienoa hommaa. Taas tulee hyvän kokoinen. No nyt. Nythän täällä iski oikein niinku kunnon syönti. Vaihon takaisin ton Rootless Fishingin. Niin. Avot. No niin. Ottaa. Hyvin naukasee. Tää on pienempi. Pienempi. Se lasketaan takaisin. Sitten vaihdetaan akku. Noniin. Otti se. Se kävi vähän nakertelee tuossa matkalla, mutta annoin olla tilanteen rauhallisesti. Ja ahvenhan siellä. Ja Rootlessin 7 senttinen. Just sopiva. Siellä vielä löytyy yksi. Rupee olemaan päivän viimeisiä. On mukavaa touhua. Tämähän on oikein niinku taistelija. Taistelijoiden taistelija. On taas mukavaa hommaa tää ahvenen kalastus. Kalloo tulloo. Ei tää kyllä aina näin helppoa ja mukavaa. Oho. Noniin. Sieltä se tuli. Sieltä se tuli. Päivän viimeinen. Se otti niinku välivedestä. Nyt se on tuolla jossain. Nonni. Hienoa kalan käsittelytaitoa. Siinä on päivän viimeinen. Ihan fileoitava kala. Katsotaan mitä sumpusta löytyy. Sumppuu. Tää oli yksi tällainen syöntipyräys. Syöntipyräys. Otetaan vähän tota sumppua. Hyvät on saalit. Mikäs täällä oli iso? Kamerakin on
No se on 3,7. 3,7 on toi yksi ja mikäs tää? 3,5. 3,7 on ehkä isoin. Joo. Ihan hyvää. Sitten nopea fileointi ja silleen. Pätevää kun ottaa himasta mukaan fileointivehkeet, niin voi pyyhkästä kalan fileeksi. Niin ei tarvitse murehtia biojätteistä. Tuossa on sellainen komppania biojätekavereita nälissään, että niille kyllä menee kalanperkeet. Siinä ei kauaa mene, kun siinä kaverit tulee ja hienosti häviää. Ravuille ei mene yhtään. Puukkokin on tylsä ja ei tuu taas tästä hommasta yhtään mitään. Mutta mitä olin sanomassa, niin hyvä se on fileoida tässä ja sotkee se mitä sotkee niin tässä ja sitten pikasiivous ja nätit fileet pussiin ja kylmälaukkuun ja huomenna pannulle tai pakkaseen tai mitä nyt sitten keksiikään. Tuolta vielä toi pystyruoto, niin siinä on fileet. Ruodottomat ja nahattomat fileet. Ai, herkkua. Katsotaan tähän väliin vielä toi ottijigit. Elikkä isommat ahvenet tuli tuolla Rutlesin. En muista värikoodia, mutta laitan sen tähän. Super Bunnylla tuli sieltä matalasta päivämällä ahvenia. Ja tuossa on toinen hyvä Super Bunny. Ja sitten erittäin legendaarinen Happominno Juha Happonen. Sillä tuli tää 5-kutonen kuha. Yritän laittaa sen valokuvan tähän väliin. Ja sitten ton verran on ruodatonta nahatonta ahvenfilettä. On siinä varmaan kilon verran. Siitä taas otin taas vähän enemmän kalaa kuin ajattelin, mutta nythän sitä sitten taas on. Kiva jos katsoit videon loppuun asti. Oli tällainen päivä, todella pitkä päivä. 8 tuntia. Niin se kalat ei tule aina helpolle. Seuraava reissu onkin sitten kesälomalla. Ja sitten on aikaa kalastella. Tilaa kanava. Peukkua kommentoi. Nähdään taas ensi videolla. Se on moro.